Hello kaikille pitkästä aikaa. Mä en ole tehnyt varmaan 1,5 vuoteen videoa, mutta mä ajattelin, että nyt on tosi hyvä hetki kuvata tämmönen video, koska mulla alkoi 1,5 kuukautta sitten kisadietti, mutta nyt on tullut vähän ajatuksia sen suhteen, joita mä haluan jakaa teille. Nämä kaikki on mun omakohtaisia kokemuksia ja jokaisen dieetti ja kaikki fitnessmatkat ja taustat on aina erilaisia, joten yritetään muistaa se. Mä haluan kuitenkin puhua näistä asioista ääneen, koska mä tiedän, kuinka moni kamppailee näiden samojen asioiden kanssa, mutta hirveän moni ei vaan niistä puhu. Ja se ei kuitenkaan poista sitä ongelmaa, mitä välillä tää laji saattaa tuoda mukanaan. Mä oon kisannut kerran bikini-fitnessessä ja mä aloitin 1,5 kuukautta sitten mun kisadietin. Ja tarkoitus oli mennä keväällä kisaamaan. Mutta mä oon tänään tehnyt päätöksen, että kisat jää toistaiseksi multa kisaamatta. Mä aion kertoa teille syitä, minkä takia mä tulin tähän päätökseen, ja tää päätös ei todellakaan ollut helppo. Fitness on ollut mulle tosi iso osa elämää ja se tulee aina myös olemaan, mutta toi kisaaminen on sitten asia erikseen. Tosiaan mun visio oli se, että mä otin uuden valmentajan tuossa tammikuussa ja mä olin sitä mieltä, että mä aion mennä 2025 kisaamaan. Mun oma visio oli se, että mä menisin syksyllä kisaa, mutta sitten tuli vähän muuttuja matkaan ja päätettiinkin, että mä menen aiemmin keväällä. Ja kisadietti tosiaan alkoi ja mä tosi paljon mietin sitä, että lähdekö mä nyt, että onko mä vielä valmis, että mä haluan vielä kasvattaa vähän lihaksia. Mutta mä olin silleen, että okei, että mä menen. Että sen jälkeen, kun tää kisakausi on ohi, mä pystyn tekemään muita asioita, mitä mä haluan. Mä palasin toukokuussa Espanjasta. Mä asuin Espanjassa 9 kuukautta ja se oli oikeasti tyyli mun elämän parasta aikaa. Ja musta tuntui, että osa musta jäi sinne Espanjaan ja siksi mä olin tosi silleen epävarma, että mitä mä haluan tehdä, että haluanko mä lähteä ulkomaille vai haluanko mä valita tämän fitneksen. Ja noin 2 asiaa tietenkin voi yhdistää, mutta mä koin sen sillä tavalla, että mä valitsen jommankumman. Pitkän pohdinnan jälkeen päätin, että mä menen kisaamaan nyt keväällä ja tosiaan dieetti alkoi 1,5 kuukautta sitten. Ja mä koen, että mä oon tällä hetkellä erittäin normaalipainoinen, mutta mun olisi pitänyt siitä, kun mä aloitin dieetin, niin tiputtaa 15 kiloa, eli kisapainoon sen verran. Ja se on mun mielestä tosi paljon. Mä ajattelin, että mä oon käsitellyt tosi paljon asioita viime dietistä ja niin mä oon tehnytkin. Mä oon käsitellyt tosi paljon ja jutellut ihan ammattilaisille, kirjoittanut ajatuksia ylös, käsitellyt itsekseni niitä asioita, mitä mulla viime dietistä jäi. Koska niin kuin varmaan osa tietää, niin viime dietin jälkeinen aika, siis se oli suoraan sanottuna helvettiä mun omalla kohdalla. Mietin noita paljon ennen dietille lähtöä. Mä olin se, että okei, joo, kyllä mä oon fine asioiden kanssa ja mä haluan mennä kokea sen junnuvuoden. Mä kirjoitin ajatuksia ylös, mä kirjoitin plussat ja miinukset, että mitä jos mä menisin nyt kisaan vs. Mitä jos mä en menisi kisaan. Mä eilen luin niitä, kun mä olin oikeasti tosi sekaisin. Mä olin se, että jatkaks mä tätä diettiä vai en. Mä luin niitä ajatuksia läpi ja mä tajusin, että mä oon oikeasti ne plussat. Mulla olisi ollut ehkä 2 plussaa siinä, mutta mä oon vaan hajottanut ne pieniin osiin. Vähän kirjoittanut eri muodoissa, että mä saisin mahdollisimman paljon niitä plussia, versus ne miinukset. Niitä oli oikeasti enemmän. Tää on ollut tosi vaikea myöntää itselleni, että on tuntunut tolta. Mä oon ollut totta kai koko ajan menossa kisaamaan, mutta silti musta tuntuu, että mun sisällä on ollut semmoinen, että tää ei tunnu ihan oikealta. Että joku tässä puuttuu ja musta on tuntunut, että tää on enemmän ottanut kuin antanut tähän mennessä. Mä oon ollut kuitenkin vasta 1,5 kuukautta dietillä, joka on tosi lyhyt aika. Mä en tällä hetkellä ole tykännyt yhtään mun arjesta tai oikeastaan elämästä. Että jotenkin musta tuntuu, että mun elämästä puuttuu joku tosi iso pala. Ja se, että mä oon dietillä, niin se vie sitä, että mä voisin saavuttaa jotain, mitä mä oikeasti haluaisin tällä hetkellä. Mun arki on ollut nyt tässä sitä, että mä oon ollut vaan töissä ja salilla. Mä en oikeasti tyylin nähnyt ketään. Ja sit mä olin silleen, että okei, nyt tää on vasta alkuun, että mun pitäisi olla vielä tyylin 0,5 vuotta dietillä. Että onks mä valmis siihen? Onks mä valmis oikeasti laittaa mun koko muun elämän stopille? Mun sosiaaliset suhteet kärsii, mun keho muuttuu, mun paino lähtee 15 kiloa. Jokainen dieetti ja kaikki on ihan erilainen totta kai, mutta mulle ainakin dieetin viimeiset kuukaudet oli tosi rankkoja ja silleen mä olin koko ajan valmistautunut siihen henkisesti, miettinyt esimerkiksi ensi kevättä sillä tavalla, että mä voin priorisoida dieetin, koska tää vaatii tosi paljon priorisointia. Mulla tuli yksi päivä ihan hirveä ahdistus ja mä olin tällä, että ei tää voi näin jatkuu. Eilen mä tosi paljon itkin tästä asiasta, mulla tuli semmoinen olo, että ei hittoa, että jos mä nyt lopetan tän, niin onks mä luovuttaa, onks mä epäonnistunut.
blää blää blää. Mut sit jotenkin mä oon jutellut mun läheisille ja jotenkin avannut uusia näkökulmia. Ja mä oon tajunnut sen, että se on vaan oikeasti tosi hyvä, että jos itse osaa vetää rajat ja stopin, silloin kun se asia, mitä tekee, ei tunnu enää hyvältä. On se sitten ihmissuhde, kisadieetti, ihan sama mikä, työpaikka. Niin se on mun mielestä tosi hyvä, että sä osaat vetää ne omat rajat ja tiedät, mikä on sulle itselle parhaaksi. Ja mulle tosi niin kun, viisas ihminen sanoi, että se kertoo niin kun, rakkaudesta itseään kohtaan, jos saa tehdä tommosia valintoja. Ja puhuin mun ihanan valmentajan kanssa ja mä tosiaan en mene kisaamaan nyt keväällä. Ja se ei ole todellakaan ollut helppo päätös, mutta kun mä oon sanonut ton ääneen, myöntänyt sen ja nyt kun mä oon tehnyt sen päätöksen, niin mulla on todella kevyt olo. Mulla on niinku semmonen olo, että mä oon vapaa. Mä oon vapaa tekemään mitä vaan. Ja jotenkin maailma on avoinna. Ja mulla on tällä hetkellä semmoinen fiilis, että tää ei niinku oikeasti ollut se, mikä mulle nyt tässä hetkessä on hyväksi. Seuraavaksi mä haluan kertoa teille, että mitkä asiat johti tähän päätökseen. Tää dieetti, kun mä oon nyt ollut 1,5 kuukautta, niin tää on nostanut tässä ajassa jo traumoja, mitä mulla jäi niinku viime niinku dietiltä tai niinku sen jälkeen. Ja sen takia mä oon tosi paljon alkanut kyseenalaistaa tätä, että onks tässä oikeasti järkeä, onks tää vörtti, onks tää oikeasti sitä, mitä haluan, mitkä ne syyt on, miksi mä haluan mennä kisaa. Näitä kaikki mä oon miettinyt. Ja mun mielestä jokaisen ihmisen, joka menee kisaa, olisi hyvä, että miettii niitä syitä, miksi sä lähdet kisaa. Onko se oikeasti niin kun semmoinen, mitä sä oikeasti haluat, onko sä oikeasti valmis riskeeraa sun terveyden. Mä voin sanoa, että tää on todella iso riski sun terveydelle, niin fyysiselle kuin henkiselle terveydelle. Mä en ole ikinä aiemmin kärsinyt mistään syömisongelmista tai kehonkuvaongelmista, kunnes ekan dietin jälkeen. Ja mä vähän avauduin viimeksi dietin jälkeisestä ajasta, mutta musta tuntuu, että se oli tosi alkutaivaa siitä palautumisesta, että nyt kun aika on kuitenkin kulunut yli vuosi, niin mä osaan sanoa oikeasti mun omakohtaisen kokemuksen, että miten mun palautuminen on mennyt. Ja tosiaan mä kisasin ekaa kertaa 2023 keväällä ja nyt on 2024 lokakuu, eli about 1,5 vuotta mennyt. Mulla oli niin kun alkuun tosi pahaa ahmimista. Mä en pystynyt hallita mun syömistä, koska kisadietin jälkeen nälkähormonit on aivan sekaisin. Ja siinä sitten se saattaa ottaa oman aikansa, että ne palautuu normaaliksi. Mun muistaakseni mulla oli ehkä 3 kuukautta sen, niin semmonen, että tuntuu, että on loputon nälkä. Jos mietitään, että ihan sama mitä tuossa naama edes oli, musta tuntuu, että mä pystyin syömään sen. Ja sit sen jälkeen, että niin mä söin itteni semmoisen pisteeseen, että musta tuntuu, että mun maha räjähtää, niin maha repee. Ja se ei ollut niin millään tasolla mukavaa, se oli tosi ahdistavaa. Mä olin semmoisessa kierteessä, että mä niin söin mitä tahansa, mä en pystynyt noudattamaan reverseen, mä en noudattanut reverseen, mun paino nousi yli 2 viikossa siihen, mistä se lähtikin. Ja se oli tosi ahdistavaa, koska musta tuntui, että kaikki muut pystyi tosi hyvin noudattaa niin reversejä, kun vertas itteensä, vaikka ihmisiä, jotka laittoi someen niin postauksia itsestänsä, niin mä olin vaan se, että ei hitto, että ne näyttäytyi niin samalta kuin lavalla ja mä näytän niin kuin aivan eri ihmisellä. Oli jotenkin tosi yksinäinen olo, tuntui, että niin kuin on aivan yksin, oli semmoinen olo, että mikä mun päässä on vialla, miten mä oon niin kuin yhtäkkiä tämmöisessä tilanteessa, että mun paino on tullut parissa viikossa takaisin, mä en pysty hallita itteeni. Tuntui, että kontrolli vaan lähtee, ei pystynyt niin kuin hallitsemaan mitään ja oli kuitenkin just ennen 1,5 vuotta ollut niin tiukasti siinä kurinalaisessa elämässä ja sulla oli koko ajan vähän niin kuin se kontrolli siitä, mitä sä söit, mitä sä teit. Ja yhtäkkiä sä olit vähän niin kuin vapaa tekemään mitä tahansa. Mä en tosiaan pystynyt sitä reverseä noudattaa, koska mulla oli semmoinen olo, että se rajoittaa mua liikaa. Mä en vaan niin kuin yksinkertaisesti kyennyt siihen, että mä noudatan dietin jälkeen vielä vähän niin kuin toista diettiä. Että niitä kaloreita nostettaisiin maltillisesti. Mä en vaan pystynyt siihen. Mä uskon, että pääkoppa olisi ehkä voinut pysyä vähän paremmin perässä, jos olisi noudattanut sitä reverseä. Mutta mä kyllä koen sen myös tosi hyväksi, että paino nousee nopeasti takaisin, koska mulla ainakin menkat jäi pois tammikuussa ja mä sain ne tosi nopea takaisin sitten, kun mä söin normaalisti ja mun paino nousi. Ja mun mielestä se on ainakin mulle tosi tärkeää, että mun hormonitoiminta niin kun pelaa. Mennään nyt takaisin tuohon mun kierteeseen, että tommonen noidankehä, mikä mulla tuli kisojen jälkeen, niin tosiaan mulla oli sitä ahmintaa, loputon nälkä ja sitten mä aloin käymään lenkeillä, että mä pystyin niinku kompensoimaan sitä, että mitä mä olin just syönyt. Mulla tuli ihan hirveä morkkis, ihan sama mitä mä söin. Mä niinku söin herkkuja, sit mä olin se, että nyt mä syön terveellisemmin, sit mä pystyin olemaan siinä niinku ehkä 2 päivää maksimissaan, sit taas vähän niinku kaikki lähti ihan lapasesta. Ja tosiaan kävin lenkeillä ja
pari kertaa niin kun yritin niin kun oksentaakin, laitoin sormet kurkkuun ja toivoin vaan, että niin pystyisi oksentaa, että se kaikki mitä mä oon syönyt lähtisi pois, että mä en saisi sitä painoa niin paljon. Ja siinä vaiheessa, kun mä googlasin, että miten niin pystyy oksentaa helpoiten, että miten saa niin kaiken ruoan ulos, siinä vaiheessa mä tajusin, että nyt on kyllä niin todella vaarallisella vesillä tämä toiminta. Ja mä luin jostain vauva.fi-sivustolta tätä vinkkejä ja sit siellä niin joku oli kirjoittanut, että oikeasti, että älä tee tätä, että kun sä kerran onnistut siinä, niin sä et pääse sit pois. Ja toi niin herätti mut ja mä olin se, että nyt niin tähän on hankittava apua. Mä tosi paljon teen ajatustyötä ja ihan just ammattilaisellekin puhuin. Mä en kyllä kokenut, että siitä ammattilaisen niin puheista olisi ollut hirveästi mitään apua, että se niin työ piti tehdä niin ittenikaan jotenkin saada ne ajatukset semmoisiksi niin järkeviksi. Että niin piti jotenkin itse vaan niin tajuta asioita. Mä olin niin tosi syvissä vesissä. Sun keho muuttuu niin ääripäästä toiseen päähän. Niin ei sitä voi oikeastaan edes kuvailla ennen kuin itse on käynyt sen läpi. Mä kävin joka päivä vaalla katsoa, kun mun paino nousi. Ja mä niin ajattelin, että ei hitto, että ei tää painon nousu lopu ikinä. Että se vaan niin nousee ja nousee. Sitten mä olin se, että mä oikeasti painan kohta joku 200 kiloa. Että eihän tässä ole niin mitään järkeä. Mut sitten onneksi niin se mieli rauhoittui siinä, kun huomasi, että sitten kun ne nälkähormonit alkoi tasaantua about 3 kuukauden jälkeen, niin ei sitä sitten niin enää tarvinnut ahmia tai niin ahtaa itseensä aivan täyteen. Ja sitten ei se painokaan sitten tietenkään. Et sit kun se asettuu siihen omaan luontaiseen rasvaprosenttiin, niin kyllä se sitten loppuu se painon nousu. Jotenkin näitä asioita mä niin aloin tosi paljon miettiä ja niin kun mietin, että onko mä valmis tohon. Että vaikka se kisadieetti itsessään kestäisi vaikka 5 vuotta, niin se koko prosessi kestää oikeasti yli vuoden. Siis se on iso kokonaisuus, joka kannattaa oikeasti ottaa huomioon, jos lähtee kisaamaan. Ja varsinkin, jos sä menet ekaa kertaa kisaa, sun kannattaa oikeasti miettiä, että ootko sä valmis siihen. Että todennäköisesti sun ruokasuhde tulee pysyvästi jollain tapaa muuttumaan ja myös sun kehosuhde. Ja en mä ainakaan, en mä tuu varmaan ikinä unohtaa kaloreita, mä oon tosi kaloritietoinen. Mä itse tavoittelen semmoista elämää, että mä pystyn olemaan vapaasti, rennosti. Mä haluan nauttia elämästä, mä en halua kieltää itseltäni mitään, ei oo mitään pahoja ruokia. Sitten kun mä lähdin Espanjaan, vähän maisema muuttui. Mä muistan, että mulla oli siellä Espanjassakin vaikeeta. Mä en pystynyt ostamaan herkkuja itselleni, koska mä en pystynyt silloinkaan hallitsemaan vielä sitä. Että jos mä olisin ostanut vaikka keksipaketin, niin mä olisin voinut syödä sen minuutissa. Että mulla oli semmoinen vähän mulla oli jäänyt vähän semmoinen kammo, että mä en halua ostaa herkkuja, koska mä tuun syömään ne kuitenkin kokonaan ja tulee vähän semmoinen ahmimisreaktio. Mut sitten mä yritin päästä ruokavaan käytöstä eroon. Se oli aluksi tosi vaikeeta. Mut sitten mä huomasinkin, että hei, että mä osaan syödä intuitiivisesti ja silleen mun keho kyllä kertoo silloin, kun mulla on nälkä. Ja mä uskalsin luottaa siihen, että just se mun keho kertoo mulle kyllä. Siinä vaiheessa asiat alkoi mennä parempaan suuntaan, kun mä jätin sen punnitsemisen pois. Mä en sano, että se on helppo tie todellakaan, mutta sun pitää vaan itse sitten tehdä se valinta, että mitä sä haluut. Ja jos sulla on joskus tollaisia ajatuksia, niin sun pitää vaan oikeasti pysyä vahvana. Ja se ei ole helppoa, mutta se kantaa tosi pitkälle. Sitten kun sä vaan teet sen, että sä et vaikka just katon niitä ravintosisältöjä tai näin, koska ei ruoan pidä olla mikään semmoinen stressitekijä. Se on ihana asia. Jokainen ansaitsee syödä. Sun ei ikin tarvitse mennä sen jälkeen lenkille, kun sä oot syönyt. Siinä vaiheessa, jos näin tapahtuu, niin sit kannattaa oikeasti kiinnittää huomioon ja toimia ennen kuin on liian myöhäistä. Sitten mä pääsin siihen pisteeseen, että tuijottanut peilistä itteeni koko aikaa. Mä en tehnyt semmosia bodycheckkauksia, mitä mä tein dieetin jälkeen. Mulla on kamerarulla täynnä, kun mä otin itsestäni kuvia, että miten mun keho muuttuu. Ja mä olin niin ahdistunut. Mä näin itteni niin isona, vaikka mä en todellakaan ollut iso. Jotenkin tosta jäi ihan hirveät traumat suoraan sanottuna. Ja toi oli tosi iso syy, minkä takia mä päätin, että mä en enää tällä hetkellä halua tätä. Ja mä en ole valmis riskeeraa mun terveyttä taas. Koska oikeesti mä halusin, että mä menen kisaa silleen, että mulla on oikeesti syyni mennä. Ja just miettiä, mitkä on ne oikeat syyt mennä kisaamaan. Ja elämässä on tosi paljon muitakin asioita kuin kisaaminen. Ja jos sä haluat mennä kisaamaan sen takia, että sä saat hienoja kuvia tai pystyt postaa someen, niin se ei todellakaan ole oikea syy. Tai jos sä menet kisaa sen takia, että sä ootat, että sun vaatteet mahtuu paremmin sun päälle tai sä näytät paremmalta,
niin se on väärä syy mennä kisaa. Se on todella väärä syy mennä kisaa. Ja totta kai kaikki tekee ne omat valinnat, mutta jotenkin mun pitkän pohdinnan jälkeen mä tulin tähän tulokseen, että on todellakin oikea päätös tällä hetkellä. Ja totta kai mä mietin just, että on vähän niin kuin semmoinen pienimuotoinen identiteettikriisi. Mä oon ollut monta vuotta valmennuksessa, mä oon kuulunut niin kuin tiimiin, siihen yhteisöön, ja nyt mä en niin kuin enää olekaan menossa kisaan. Mä en enää niin kuin tiedä, mikä on mun seuraava semmoinen iso tavoite. Vaikka tavoitteellisesti mä ehdottomasti haluan edelleen treenata, mutta sen ei tarvii kuitenkaan olla sitä, että mun pitäisi dietata ja mennä kisaamaan. Tavoite on tällä hetkellä voida hyvin, keskittyä niin kuin elämän tärkeisiin asioihin myös. Ja tärkeät asiat tällä hetkellä elämässä on mun läheiset ja se, että mä voin itse hyvin. Ja mä en ois voinut itse hyvin, jos mä olisin jatkanut dieettiä. Ja mä en ois voinut antaa mun läheisille itsestäni, jos mä olisin jatkanut dieettiä. Se on vaan tosi huolestuttavaa, koska musta tuntuu, että oikeesti tosi harvat puhuu näistä asioista. Ja sen takia mä haluan puhua näistä, koska mä haluan, että jos sä oot miettinyt, että sä menet kisaan, mä haluan, että sä mietit tarkasti. Haluuks sä oikeesti lähteä tälle tielle. Ja silleen mä en todellakaan halua olla mikään fitnessvastainen ja niin kuin edelleen mä haluan painottaa sitä, että fitness on tosi tärkeä osa myös mun elämää. Ja kaikilla se matka on erilainen. Fitness on kuitenkin elämäntapa, joka pysyy, vaikka kisaaminen ainakin nytten jää pois. Mutta mä toivon, että tämä video saattoi auttaa jotain, ja jos heräsi jotain ajatuksia, laittakaa ihmeessä kommentteihin. Ja haluan vielä painottaa sen, että tämä on mun kokemus ja jokaisella on omat kokemuksensa. Mutta kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon. Moikka!